se. Joku Jeesus-lappu. Hei, kuuntele. Jos se nauraisi. Jos en nauraisi, itkisin. Jos en nauraisi, itkisin. Jos en nauraisi, niin itkisin. Paskapuhetta. Kelaa nyt, jos se nauraisi. Menen tulehas. Kun mä nauretan, joku muu itkee! Kohta itkette, saatana! Täytyy olla perkelemoinen syy, että tässä pöydässä naurettais. Häh? Mitä se minäkin täällä juo? Mustaa maitoa äitin rinnoista. Oi saatana. Sieltä. Kyllä tässä ehkä jotain on. Mutta ei tässä ole mitään järkeä. Sä menet ton hysterian piikkiin kaikki. Sä et niinku koskaan ajattele, mitä niinku asiat oikeesti ehkä on. Muistat sä? Kissa suussa kultakalaa. Se pyrstö meni siellä suussa ja mitä sä teet? Rupeat mäiskiin sitä kissaa jollain teflonpannun päähän. Vähän ehkä niinku eri asia. No ei. Teukutte paskaan! Teukutaan paskaan, saatana! Tässä maailmassa. Mikä on suurin vitsi? Isät! Se on se Jumalan perkele. Välinpitämättömyys. Miksi sun mummos hautajaista? Vittu arkku lasketaan maahan, niin vittu heittää pullo sinne sekaan. Se oli sentään sun mummos. Alkoholisti vittu läppää. Shit happens. Shit happens. Tuolta sä ajatellut, että ehkä ihmisessä oli jotain muutakin. Hauskaa niitten pleikkareitten kanssa. Tappakaa kaikki vaan murraksi. Kohta säkin oot pankissa! Porttia tämä koko elämä. Joka kerta sinä yrität mun kundeja. Aina mun kundit, niin pitää yrittää. Vittu ei tarvi enää mulle soitella, tarvii enää saatana tulla vittu mun oven taakse koputtelee ja pyytää apua. Mä niin monta kertaa auttanut ja katsellut sua, vittu sun numerossa näyttää saman tien. Puhu takas! Ei Tania! Kaikki mitä niillä tekee köyhän. Saatana. Anna pyssä. Mutta kuristetaan saatana. Lapset, vammaiset syödään.